No niin, elikkä hei sun heilu Villes. Nyt olisi tarkoitus perata runkosarja, sijoitukset ja joka joukkueesta pienet nostot ja niin sanotut MVP-pelaajat. Ja semmonen pohjustus, ei ole mitään värilaseja mihinkään jengiin. Nyt vedetään ihan niinku fiiliksen mukaan. Ja videon lopussa näytetään tähtikenttä, mikä tulee olemaan runkosarja. 3 hyökkääjää, 2 puolustajaa ja maalivahti. Ja pidemmittä puheitta aloitetaan, elikkä nyt lähdetään siitä liikkeelle, eli runkosarjan sarjataulukon huonoimmin sijoittuu tämmönen joukkue kun Jep, Hämeenlinna pallokerho valitettavasti. Mut mitä me nostetaan? Maso on totta kai hyvä coachi, mutta väärässä seurassa. Rajaniemi, huippuveskari oli viime kauden erinomainen. Mutta sitten ne miinukset, onko ihan liikatasoinen joukkue, aika nuori rosteri, toki onhan se puolustuksessakin vähän kokemusta, mutta aika ohut se on. Pari hyvää ulkomaalaisvahvistus, mutta en mä tiedä riittääkö nämä eväät oikein mihinkään. Kyllä se liigakarsinta kutsuu. Ja joukkue MVP tulee olemaan Rajaniemi, ei kahta sanaa. Toki jos pysyy terveenä. Sitten mennään seuraavaan joukkueeseen, eli siellä 15. Siellä 15 tulee Mikkelin Jukurit. Valitettavasti. Tää joukkue on muuttunut aika radikaalisesti. Olli Jokinen lähti. Avainpelaajat, siis melkein kaksi kenttää meni ihan palasiksi. Niinku kärkikenttää on ihan niinku uusi. Ihan niinku niin sanottu rebuildi lähös Jukureille, en tiedä. Kyllä vaikea kausi tulee. Hyviä nuoria pelaajia täälläkin on ja ulkomaalaisissa kakkoskenttä etenkin saattaa olla varsinkin pirteä. Mut muuten on aika, anteeksi, mitään saamaton, joten ei oikein sija 15 Jukurit. Ja MVP tästä joukkueesta on Nud Satter. Alright. Mennään sitten C14 sija joukkueeseen. Se on Lappeenrannan Saipa. Joo, niin kuin näkyy, Raipe siinä komeilee kuvas, eli voidaan siitä aloittaa. Raipe ihan varmasti tuo vähän semmoista uskottavuutta se koppiin ja jämäkkyyt ja kaiken näköistä. Pelaajat tykkää varmasti. Ja. Joo, on Saipalla siellä tietysti aika nimetön nippu on. Ykköskenttä on loistava, Petman, Kalapudas, Kivenmäki. Ja nyt Oskari Salminenkin hommattiin maaliin, kun Lindberg loukkaantui, eli nipinapi pysyy niinku sarjas, mutta ei se oikein sitten enempää. Kauheat talousvaikeudet pitää vielä sanoa, miljoonaluokkaa viime kaudellakin, niin ei silloin oikein, ei ole kovin hyvä nyt, ja hallihankkeet menee mönkään ja näin poispäin. Mutta mä sanoin, että joukkue MVP tulevalla kaudella tulee olemaan Antti Kalapudas, alright. Sitten seuraava nippu. Se tuleekin tämmönen kuin Vasa Sportti, eli sija 13. Vaikea ennakoida tätä jengiä, aika muukalaislegioona, ruottalaisia paljon edelleen siellä pyörii ja näin poispäin. Atro Leppänen pitää nostaa, oli helvetin hyvä viime kaudella. Uusi valmennus, tai no, iäkäs Duffa, jätti nämä tehtävät, meni muihin hommiin, eli valmennus vähän vaihtui. Niin kuin sanoin, hyvin ruottalaisia, Holmströmit, Jalmarssonit, JNE, Vopoda maalis, ihan uskottava. Mä uskon, että syksy saattaa olla varsinkin pirteä, mutta kyllä se pensa loppuu sit, kun kevätaurinko nousee. Ja joukko MVP tulee olemaan Jalmarsson. Alright, sit mennään seuraavaan joukkueeseen. Siellä 12, Jyväskylä Jyppi. Sanokaa 3 Jyppi tärkeä pelaajaa. Jep, Jormakka, Erone, Vehviläinen. Ja sit siihen huippuvahvistus Nathan Sknar. Oha siinä hyvä nelikkö. Noihin on hyvä rakentaa. Uusi coachi, ruottalainen Johan Pinnerholm. En tiedä sit. No, saa nähdä millainen sopeutuu Jyväskylä.
Se on nykyään kuin trendi, että näitä ulkomaalaisia tulee. Heikko joukkue kyllä mun mielestä silti. Nuoria hyvin paljon. Pari OK-kenttää. Superpelaajia muutama, mutta... Ja jos Vehviläinen ei pysy kasassa, niin... Ai, kyllä. Kyllä se menee siihen 12-13 sijalle valitettavasti. Taistelee kyllä playoff-paikasta ja joukkueen MVP mun papereissa tällä kaudella on ehdottomasti Veini Vehviläinen. Kyllä, hei, mennään eteenpäin. Meillä on vielä joukkueet paljon, eli sija 11 tulee seuraavaksi. Se on tämmönen, Kiekko Espoo, Jyrki Aho, palaa Espooseen takas, vanha kehäkettu. Silloin kun meni konkkaa Blues, niin silloin oli Aho peräsimes. Nyt pääsee uuden raikkaa espoolaisjoukkueen pääkausiksi. Uusi joukkue sarjaa. Ja on niinku paljon oman espoolaisia äijiä, Tomi Sallinen, Ville Lajunen, INE, että ihan uskottava. Mun mielestä tosi hyvä liigan ipuksi jopa, niinku siis sillä että mahdollisuus on päästä jopa nyt playereihin. Syksyllä varsinkin tulee olemaan varmasti hyvä tässä alkupeleissä, toki tupla IFK heti alkuun ei ole mikään kiva. Mielenkiintoisia hankintoja esimerkiksi Hillis, Guenville ja Ikonen. Ikonen voisi tehdä kunnon läpimurron nyt. Onhan siis se nyt pelannut hyviä kausia, mutta nyt oikein semmonen megatykkikausi on meinaa hyvä pelaaja. Mut joukkueen MVP tulee olemaan Tomi Sallinen. Kyllä, hei, mennään eteenpäin. Kymppisiä. Kouvolan KK. Eli siinä näkyy Jouko Myrrä. Aikoinaan Ilveksessäkin operoi. Siirtyy nyt Kouvostoliittoon. On täälläkin vähän joukkue vaihtunut, mutta mä sanon, että aika tasapaksu on, sillä on hyvin 3 semmoista suht OK-kenttää. Ei nyt mitään, niinku sanotaanko mitään superhyviä, mutta tasaisia. Maalivahti tandemi uudistunut, joo, sinnekin on tullut näitä. Uusi maalivahti, en nimeä muista. Oli vähän erikoinen, en ole perehtynyt tarkemmin. Mutta uskon, että KK tulee rämpiä siihen playoff-viivalla. Viime kaudella ei riittänyt. Nykyliigajärjestelmällä varmasti riittää. Ei supertalentteja, mutta joukkue MVP tulee olemaan Josh Parton. Right. Sitten mikäs siellä seuraavaksi? 9hän se on, jep, eli Pata. Uusi koutsi, Pikkarainen. Tuo semmoista porilait hullut, kun näyttää ihan porilaiset teki, vaikka ei välttämättä sitä ole. Vaativa pelitapa tiivis sopi Poriin, kun nappi paitaan. Paljon nuoria lupauksia Ässissäkin edelleen. Nyt tosiaan odotetaan Hämeenaholta sitä tykkikautta, että läpi murto. Viime kauden oli alkukausi erinomainen, mut vähän se hyytyi sit. Harkkakausikaan ei ollut kovin hyvä. Ässin liiga paras veskari, Niklas Rubin, siitä ei kahta sanaa. Pakisto aika mysteeri, se on todettava valitettavasti. Tiivola ja Palola ja kumppanit on tämmösiä talajat, vanhat herrat, pysyykö kasassa vielä? Et sekin jo sit, mut kyllä playoffeihin menee helposti. Ja joukkue MVP tulee olemaan kyllä Niklas Rubin, 2 sanaa. Mennään seuraavaan, eli siellä 8. Se on Turun Palloseura. Tepsilläkin on ollut nyt aika vaikeet taloudellisesti, niin no nyt on semmonen ihan ok, se on se hyökkäystandemi ainakin, se on monta hyvää kenttää, mutta se pakisto on vähän heikkohan siellä tää Super Lindrootit ja kumppani, mut en mä tiedä, nuoria junioreita paljon ja täytyy nyt nostaa ehdottomasti Marjala. Maalivahdikin tuli Werneri, en tiedä sit SHL saa mikä tää Allsvenskanis touhunnut, että saa nähdä millaiset menee. Joo, ei se on se 9 sija mihin, ja 8 sija korjaa mihin TPS yltää ja MVP Marjala. Selvä, mennään hei eteenpäin, sija 7. Nyt tulee pieni romahdus, Lahde Pelicans, ai. On siis, täytyy sanoa, että on se kakkoskenttä edelleen kasas, mikä oli viime kaudellakin, mutta mun papereissa se on silti heikentynyt. Heikentynyt on. Tommi Niemelä lähtö vaikuttaa aika paljon, perkelee hyvä coachi.
Pakisto on ihan ok ja maalivahtiosastokaan ei huono oo, mutta mä sanoin, että toi tulee olemaan niin tasasta toi keskikasti, että nyt mun papereis pelikanssi on siellä 7. Niillä on nyt 2 ikävää vuotta Tappara, kun Tapparaa heitä vähän kairanna tuolla keväällä, niin en tiedä. Tyytyy sijaan 7 joukkue MVP tulee olemaan Ryan Lask. Selvä, mennään hei kutossijaan. Jatketaan kutossijalla, eli Stadi IFK. No niin. Ville Pelton edelleen puikois. Ei jumalautsi, hei. Nyt on vähän ohuempi IFK-nippu, mihin ollaan totuttu, hei. En mä tiedä, oottais paljon kattonut, mutta ei se ole mitään mega niinku, kentti. 2 hyvää kenttää, voi sanoa näin. Pakisto, Luke Martin, yksi liiga parhaat pakkeja, ja Aaro Kiviharjut, tuleva supertähti. On siellä Toni Sunday ja kumppaneet ulkomaalaisia. Maaliselelle Taponen jatkaa, se on aika mielenkiintoinen asia, että ei siinä hommat mitään vahvistus, että mennään Taposen edelleen. Ja täytyy nostaa totta kai Lehterä ja Pakarinen, vanhan vähän kokeneemmat pelimiehet. No IFK sija 6, joukkue MVP tulee olemaan Jori Lehterä. Hei, mennään sija 5. Sija 5, eli Rauma. Lukolla, täytyy nyt myöntää, että Lukolla on oikeasti hyvä joukkue paperilla. 3, tai melkein jopa 4 hyvää kenttää. Kim Nousiainen, Nuuti Viitasalo, siinä on 2 hyvää vahvistuspuolustuksessa, pari ulkomaalaista. Maalivahti tandemik ihan ok. En kyllä tiedä tästä uudesta, mikä Lefemon vai mikä se oli. Coachin jatkaa lämmössä, ei ole mikään suosikki, kyllä tämä. Mutta tuolla materiaalilla kyllä Lukko sijalle 5 yltää, se on vaan näin. Ja joukkue MVP tulee olemaan Steven Janrich. Alright, sit hei 4. 4 tulee olemaan runkosarjassa tämmönen joukkue kuin Tampere Tappara. Kyllä! Hetkinen, joo, näin se on. Heliangon lähtö, se on yksi liiga parhaita maalivahteja, mitä pelannut 2000-luvulla. Se vaikuttaa. Ja tilalla tulee 35-vuotias Juha Metsola. Mutta on siellä paljon hyvääkin, en mä sitä sano. 4 tasasta kenttää, siellä on nuoria. Sentterit on ihan ok, Räsäset ja kumppanit, ja no puolustus, kyllä sekin menee ihan, ja vaikka Vittasmäet ja Kemiläiset lähti. Kyllä siellä esim. Oiva Keskinen tulee olemaan varmasti aika kova. Petteri Puhakka, siitä jopa yritetään tehdä jotain Utanton levitsi, en tiedä onko jo sitä, mutta kyllä siis tuolla leveydellä ja Tapparaakin tunnetusti, jos näyttää pahalta, niin rahalla saa lisää pelaajia, eli sija 4. Ja kuten tuossa aiemmin sanoin, kun tää on niin tasainen, tää tulee olemaan niin tasainen tuossa noin, että ne sijat heittelee, mutta kärki valitettavasti ehkä vähän karkaa. Hei, sija 3, ehkä yllätys monelle, mutta mun papereissa Kuopion Kalpa. Kalpalla on melkein sama nippu, mikä oli viime kaudella. Toki Kapanen lähti pois, mutta siis se on jotenkin, ne kaikki tietää niiden omat roolit. Se on sama maalivahtitandemi, sama coachi ja kaikki on saanut vuoden lisää ikää. Eli oikeesti Kalpa on ihan uskottava joukkue tälläkin kaudella. Nostot Filip Westerlundi esimerkiksi puolustuksesta ja Oliver Larsen tuli Jukureista. Siis, ja siellä edelleen Kantnerit ja esim. Juuso Mäenpää aivan perkeleen kova pelaaja. Ja näillä eväillä Kalpa tekee jymypaukuja ja sijoittuu 3. Joukkue MVP tulevalla kaudella on Juuso Mäenpää. Ja hei, Tapparan MVP tulevalla kaudella, se unohtu sanoa. Heitä tämmönen jokerikortti. Oiva Keskinen. Selvä. Hei, mennään sija 2. Kumpi se on? Ilves vai Kärpät? Mitä sanoo studioyleisö? Se on Oulu Kärpät, niin kuin näkyy. Liigan paras hyökkääjä, niin kuin hyökkäys- ja puolustussuuntaa Teemu Turunen siinä komeileekin meille.
On muuten siitä kakkoskenttä. Tariffi, Kovartsikki, Gardier. Ai perkele, niinku kolmesta seurasta kärkinimet ryöstettiin pohjoiseen. On röyhkeet touhuu, mutta rahalla saa ja porollakin pääsee. Mäntymaa jatkaa pääkoutsina. Siellä on pakisto, on ihan uskottava. Antti Roikko pitää nostaa. Aha siellä monta hyvää nuorta pelaajaa. Kärpät on kova, ne on tosi, ne on nälkäinen, ne on ärsytetty, ne haluaa näyttää, että Oulu tulee vielä. Ja joukkue MVP, Teemu Turunen. Hei, runkosarja voittaa tämmönen joukkue, Tampere Ilves. Nonni. Hei, Tommi Niemelä tulee puikkoihin sinne. Esim. Yksi iso nosto, mikä pitää sanoa Vaasasta, tuli Lööke, on perkele kova, nättinen tuli, toki ei Vaasasta, mutta tuli. Puolustus on perkele kova, maalivahtitandemi hyvä, on Ilveksellä on nälkää kyllä vielä enemmän kuin äskeisellä joukkueella. Nyt on Ilveksen aika. Tappara on heikentynyt, mutta edelleen hyvä. Mutta nyt Ilves, Mäntykivet ja kumppanit, kyllä hei. Tulee jännä tosta runkosarjan voittotaistelusta, mutta kyllä se Ilves nyt mun paperissa se on, ketä sen vie. Ja joukkue MVP tulee olemaan Emeli Suomi. Selvä, hei, laitetaan nyt tähän sitten vielä tämä. Tuossa on niinku koko runkosarja nyt vielä, että näette, eli Ilves, Kärpät, Kalpa 1, 2, 3, Tappara 4, Lukko 5, siinä on, no te näette se siitä, ja hei. Sitten tulee mun tähtikenttä tää on niinku runkosarja perusteella, että tältä se tulee näyttää. Tältä se tulee näyttämään. Eli, Juuso Mäenpää, Teemu Turunen, Viljami Marjala, Luke Martin, Jakob Stenqvist ja Niklas Rubin. Ottakaa talteen. Siinä on kiven kova kuusikko korjataan. Ja tästä hei lähtee uusi liigakausi. Mielenkiintoinen, varmasti tulee yllätyksiä. Ja tääkin sarjataulukko ei todellakaan varmasti tuu näyttää siltä, mitä se on sit maaliskuun puolivälissä. Mutta hei, siihen asti. Kiva kun katsoit video, tykkää, tee ihan mitä haluut, nähdään taas. Se on morjes!